Jorma Tapio Laakso. Niin. Sinunkin voi luonnehtia eduskunnan kirjaston vakioasiakkaaksi. Miten pitkään olet käyttänyt eduskunnan kirjastoa? Joo. Kyllä varmaan ainakin vuosikymmenet. Mä luulen, että kortti on tullut hankittua jo sitä ennenkin. Että mutta niin kuin suhkot ahkerana käyttäjänä, niin on varmaan vuosikymmenen verran ollut. Että en viime vuosituhannen puolella, mutta tämän vuosituhannen puolella aika ahkerasti. Sä et ehkä ole tämmöinen tyypillinen eduskunnan kirjaston asiakas, joka niin kuin lainaa meidän kokoelmista kirjoja, vaan sulla on niin kuin vähän erityyppinen tämä käyttäjäprofiili, sanotaanko näin? Niin, en tiedä kyllä. Mä lainaankin jatkuvasti. Mä oon kyllä lainassakin muutamia opuksia. Ja sitten kun seuraan lainsäädäntöä niin kuin journalistina, niin sitä tietysti katsoo sekä päätteeltä että sitten joskus jotain ihan saattaa paperiseltakin versiota katsoa. Voiko siinä luonnehtia tämmöiseksi niin kuin internet-cafe-tyyppiseksi käyttäjäksi, että se on tavallaan tämä kirjasto on niin kuin sinulle vähän niin kuin työpaikka myös? Että kyllä, joo, toi on kyllä aika hyvä määritelmä, että niin mähän käyn täällä, sanotaan nyt silleen, että jos tämä on kuutena päivänä viikossa auki, niin mä käyn varmaan kolmena päivänä, mutta usein ne saattaa olla nopeita käväsyjä jotenkin tilanteen, kun on journalistinen, on erilaisissa tilanteissa joudun olemaan täällä keskustassa, niin sit siihen väliin jää tunnin tai kahden tunnin taukoja, niin silloin on kiva kävästä tuossa rauhallisessa paikassa ja käyttää hyödyksi sitä aikaa, mikä siinä jää siinä välissä. Tuleva johtaja sanoi, että niin kuin he aikoo panostaa siellä just tämmöiseen, että siellä voi niin kuin työskennellä ja voi tulla niin kuin tekemään työtä. Että varmaan tämmöinen, niin kuin, tämä on niin kuin tätä nykyaikaa. Joo, että olin paikalla peruskirjoja muuraamassa ja kuulin nämä hienot lauseet siellä. Että kyllä joo. Varmasti tulee siihen vuonna 18 sitten tutustuttua myöskin nopeasti. Että kyllähän mä nytkin käytän hyvin paljon myös kaupungin kirjaston, esimerkiksi Rikanjakanun kirjastoa ja Pasilan pääkirjastoa. Ja eilen kävin sitä paitsi myöskin ulkoapäin tutustumassa Töölön kirjastoon, joka aukeaa elokuussa, että kävin ottamassa valokuvia joka puolelta, että hieno kirjasto siellä on remontin jälkeen avautumassa elokuussa. Olisiko sulla mitään kehittämisideoita eduskunnan kirjaston suhteen? Mitä sä toivoisit eduskunnan kirjastolta? Mulla kun on tällaisia nopeita nämä visiitit usein täällä, niin toivoisi tietenkin, että tämä internet toimisi vähän varmemmin ja nopeammin ja tavallaan niin kuin kaikilla päätteillä samalla tavalla. Täällä tuntuu olevan sille, että tämä on erittäin rauhallinen ja mukava paikka. Tämmöisenä asiakkaana en toivoisi, että tänne tulisi selvästi paljon enemmän asiakkaita. Vaikka tietysti kirjastot tietysti toivoo, että sen resursseja käytetään mahdollisimman tehokkaasti ja hyvin, mutta minusta täällä on just tämmöinen perinteinen kirjaston rauha, joka on minusta hienoa.